Terve! Täällähän me taas ollaan tallessa. Tunturikin on nyt siinä vaiheessa, että runkokitaari rupeaa runkovaiheessa ja osaa irti ja tällaista. Ja eilähän me jätin tuossa moottorin purkkohommassa vähän sen puolitiehekki. No nyt tänään me poistamme vauhtipyörän kytkin kaikki osat. Jätetään vielä keskellä alkaa kasaa. Toisaalta siksi aikaa, kun saadaan ne uudet laakerit sinne. Ei viitti purkaa tuohon pöydälle niitä kaikki hilpeteoreita, kun ei tiedä koska ne tulee ne uudet osat, että ettei huku mitään. Ne säilyy se lohkoisessa paremmin ja sitten kun tulee uudet osat, niin puretaan se ja kasataan se uudessa osin saman tien se kasaasta. Nyt otetaan nämä kaikki kytkimet ja nämä pyörästöt ja nämä verrolaitteet irti sieltä. Siitä me lähtee liikenteeseen. Mutta otetaan, tumpataan se. Noin ja otetaan hörppy. Eihän tätä hommaa ilman hörppyä tee. Noin. Jaa, sitten sitä oikein koko avaiton. Noin ja sitten kun meillä on nyt tuo pyörästö auki tuolla, niin laitetaan, sittenkin tässä vaiheessa kannattaa irrottaa tämä magneetto, koska saadaan tänne väliin tämä pyörästö, mutta se pitää ottaa tuolla puolella, kun se lukee tuonne päin. Se ei isoa tarvitse sinne, mutta no nyt tätä voi kääntää vaikka mihinkä asentoon. Käännän sen vaikka toisinpäin. Mä saan sen pyörimissuunnan sitten siitä katossa. Sieltä tulee saatanan ympäristössä. Tää pitää uusi alusta vaihtaa tää, kun eletään remontissa. Nyt kun vaihdetaan tänne näin, niin se hillojen väliin, niin mä saan tonne. Tai pitäisi saada ainakin. Ei. Tehdään se toisella tapaa sitten. Mä luistin saatana. Tehdään se toisella tapaa sitten. Saamme sen näin. Näinhän mä sen saan. Niin. Noin. Liikkakipakisia. Sitten missä on mun ulosvetäjä? Tässä on, no tunturi on aika helppoa tää, että täällä on kato tilaa, joku raisuseen. Ja tässä tarttuu, että kun vähän ottaa tuon pikkusen ottaa, niin se yleensä tunturista lähtee irti. Nää ihan näin. Nyt kun tätä pitää tuolla takaa, että pysyisi paikallaan. No. Siellä on älyttömiä hakata. No se on kytkipaketti ja laittaa ne osat järjestykseen tonne sanon koko pakka ja siimapyörä irti. Oli sen lukituksen tosta jo irti. Hitto kun kädet ihan hölyntatissa saatana ja nyt tätä vittu kun ei lähde sieltä nousemaan ylös toi saatana lukitusrikko. No vittu nouse nyt tässä. Teemme hermot. No nouse nyt se saatana.
Hiat palaa kohta. No, tulee nyt. Tulee vittu sieltä ylös. Noniin. Se oli ihan se, kun vähän komentaa. Sitten nostetaan tää siimu pois. Pääpyörä pois. Noin. Ja sitten pannaan noin keskenään noin kaverit. Sitten otetaan taas vielä yksi rikka tuolta pois. Pannaan se tänne näin, kun ne on keskenään kaverit. Noin. Että ei unohda varmaan missä vaiheessa pitää, että missä myökin rikka on ollut. Nämä on keskenään kavereita. Ja noin on keskenään kavereita. Sitten me voidaan ottaa näitä sokkia irti täältä. Ja se on jokaisessa sokat. Niin panemme sinne laatikkoon nämä tämän sokat kaikki. Nämä irti, kiertokakin sokka. Vittu. Terve. No, nyt on sokat ja kaikki pois. Tää puoli on niinku silleen purkuvaille aukaisu valmis. Että tuossahan ne näkyy ne neulalaakerit ja tällä puolella on. Ja sitten tässä on nää kerrokakin laakerit ja vaihtoehtoinen laakaritsut. Noin. Ei siinä muuta, tää puoli on ihan sinne purattu. Joo, mutta sitten otetaan toi magneetto vielä irti sieltä. Äsken me aloitettiin vähän sitä, mutta tuntuu olevan se vara tiukas. Onhan mulla ulosvetäjiä, että minkä takia sit rupee leikkimään siinä. Minä kunnon ulosvetäjä siinä. Vittu, että mahduttaa. Tätä vittu mahduttaa. Vähän tää nyt mahdu, vaikka hieno onkin. Mulla pitäisi olla sellainen pienempi ulosvetäjä, mutta joka näihin on tarkoitettu, mutta vittu kun en tiedä. Muista missä se on. Muistatko missä se lattakarki se voisi käyttää? Nää niin, sitten ajetaan magneetto irti. Magneetto irti sieltä. Noin ja jäätään tää paljastu se sydän sitten. Kiila on siellä. Otamme kohta kiilan irti, mutta mä luulen vaan, että tilataan uusi kiila siihen sitten kokonaan. Laittaa tuo magneetto tonne noin ja otetaan tuo virtalevy irti tuosta. Vähän valoa. Virtavehkeet on irti. Virtalaitteet on siinä ja nyt mä vielä löysään tänne kehän puolet, joka tulee siihen valmiiksi ennen itse halkaisua. Mutta nyt on kädet kyllä niin rasvaset, että edes ei taida oikein olla pitoa hansikkaassa. Saiskaa tosta yhtään. On niin meidän sen verran öljys, että ja meissäritkin on sen verran öljys, että on pito vitun vähissä. Pitäisikö ottaa isompi meissari? Täksens. Ei vittu kun tiukas. Naksahtaa, mutta ei lähti. Pieni on meissä. Ei talvessa jaksa täydellä meissä taipumaan vaan. Siinä on niin huono kärki. No, ne otetaan sitä isompi meissä, niin
apua siihen. Että... No terve. Nyt on kaikki löysätty, mutta nämä keskilohko ei avata ennen kuin meillä on uudet laakerit, koska me ja tepat ja kaikki, koska mä iskamme sen saman tien kasakaan puratellaan, että uudet osat vedän saman tien kasaan. Koska tässä on mitään järkeä nyt purata tää pöydän päällä tätä osaa, näitä kaikkia satana ja sitten jos ei heti saakaan niitä uusia osia, niin sitten ne lojuu tuossa pöydän hiettiajat. Ne säilyy paljon paremmin tämän lohkon sisässä. Ne on nyt niin löysä ja osat puotettukin, että siinä ei mene kuin 3 minuuttia, kun se on levähtynyt. Kaikki muut on purattu tuolta sokat irti. Mutta kun ottaa nämä loput irti kokonaan pois, no se kannen aukki, se on siinä. Sitten vaan tefan vaihtoa, laakerin vaihtoa. Se on silleen. Se on niin paljon valmis. Ja sitten pitää vaihtaa taas uusi työtaso tähän, kun perkele on vähän öljyys. Ja sitten pitää putsailla nämä kaikki lohkot kunnolla ja sellaista, että siitä on siistiä työtä tulee. Kun mä vähän menen, että pitäisiköhän nämä värjätä nämä lohkot, saa niin kuin ylevän näköistä. Mutta katsellaan sitä. No, mutta mennään näin.